Terve! Minun nimeni on Mikko Sjögren ja olen Varapuu Oy:stä. Varapuu Oy on valmennusfirma, jonka tarkoituksena on lisätä ihmisten taloudellista älykkyyttä. Suomessa koulujärjestelmä tarjoaa käytännössä kahdenlaista koulutusta. On tätä peruskoulutusta, eli ylä- ja ala-aste, lukio, matematiikkaa, biologiaa, historiaa, fysiikkaa, tämmöisiä perustietoja. Ja sen jälkeen jatko-opinnot lisää tietoa tästä tai valmistaa niin kuin ammattiin. Saa juristin tai lääkärin tai jonkun muun tutkinnon, millä sitten voi tehdä töitä. Ja tämä kolmas koulutuksen osa-alue, eli taloudellinen osaaminen, niin sitä ei jostain syystä tällä hetkellä ole tarjolla koulujärjestelmän puitteista, niin siitä syystä tätä tarvetta täyttämään on perustettu tämmöinen firma kuin Varapuu Oy. Toiminta on alkanut oikeastaan siitä, että omiksi tarpeiksi ja omasta mielenkiinnosta on kollegani Savolaisen Jaakon kanssa luettu useampia satoja kirjoja aiheesta, ja kaverit ensin rupesi kyselemään, että miten näitä asioita kannattaisi tehdä, ja sen jälkeen tuli vastaan, että kun tämmöistä talouden osaamista ei valmenneta Suomessa suomen kielellä, ja sitä varten Varapuu on perustettu. Eli nyt on mahdollista saada omaan talouteen liittyvää valmennusta. Me ei olla sijoituspalveluyritys, eli meillä ei ole minkäänlaisia sijoitustuotteita myytävänä. Eli me emme vastaa kysymykseen, että mihinkä kannattaa sijoittaa. Me kerrotaan se, että mitenkä erilaiset sijoitustuotteet toimii ja minkä takia vaurastuminen on tärkeää.